Pillillä yhdellä kiiva. Nyt tulee rahaa. Tahti pillillä yhdellä kiiva. Paljon rahaa. Iso raha. Pankki tilille yhdellä kiiva. Nyt tulee rahaa. Tienattiin yli 1 000 000 euroa kuntoon. Pankki tilille yhdellä kiiva. Nyt tulee rahaa. Paljon rahaa. Nyt tulee rahaa. Iso raha. Nyt tulee rahaa. Paljon rahaa. Nyt tulee rahaa. Tappi tilille ilmestyy rahaa. Nyt tulee rahaa. Tappi tilille ilmestyy rahaa. Nyt tulee rahaa. Valtiovarainministeri Vanhanen varmasti voi näihin yksityiskohtaisiin kysymyksiin vastata. Nyt tulee rahaa. Kyllä se taitaa aika mittava olla. Jos itse muistan oikein, niin 10,7. Nyt tulee rahaa.